Kontti on vallankumouksellisen yksinkertainen keksintö. Oikeastaan se on vain kookas peltilaatikko. Siinä ei ole moottoria, ei pyöriä eikä edes purjetta. Silti se on mullistanut koko maailman. Kontin keksi vuonna 1955 amerikkalainen Malcolm McLean. Helposti pinottavina ja siirrettävinä ne levisivät nopeasti kaikkialle. Maailmanlaajuisesti on käytössä jo 30 miljoonaa rahtikonttia, jotka laivataan vuosittain noin 300 miljoonaa kertaa. Laivarahdeista 90% kulkee konteissa. Konttiliikenteen perusyksikkö on TEU, eli 20 Foot Equivalent Unit. Se on tavallinen 20 jalan kontti, joka on siis 6 metriä pitkä, 2,4 metriä leveä ja 2,6 metriä korkea. Tuplasti pitempi 40 jalan kontti on 2 teuta. Tällä hetkellä maailman suurin konttialus on 397 metriä pitkä ja 52 metriä leveä tanskalainen Emma Maersk, joka pystyy ottamaan kyytiin jopa 14 500 peruskonttia eli teuta. Konttivallankumous romahdutti rahtihinnat ja johti tavaraliikenteen räjähdysmäiseen nousuun. Muutos näkyy parhaiten satamissa, joissa alukset seisoivat ennen vanhaan purettavina ja lastattavina viikkokaupalla, mutta nykyisin vain joitain tunteja. Ennen konttiaikaa tavaroiden purku ja lastaus tapahtui paljolti käsin. Se oli kallista, hidasta, epäkäytännöllistä ja vaarallistakin. Näen vanhan Tornaattorin yhä vielä mielessäin, kun sillä silloin matkaan lähdit lapsuusystävä. Ensimmäinen laiva oli Akon Kaakua, kahvilaiva. Ja siinä oli 8 jengiä ja 17 miestä jengissä. Sitä purettiin 3 viikkoa. Ja sitä jengimäärästä, niin meitä oli 4, jotka olivat loppuun saakka. Se oli niin rankkaa heittää sitä kahvisäkkiä ja sormet verillä, mitä nostettiin pinnalle. Minä olin entinen painija. Mulla oli kyllä voimaa ja niin edelleen ja jaksoin sitä työtä tehdä. Mutta se oli yllätys minulle sitten, kun sai tilinauhan. Että siitä sai niin huonon palkan. Säkkityöstä ja säkin heitosta sai kaikista heikomman palkan satamalla. Se oli raaka kahvia ja tietysti oli tarve pistää taskuun ja alushousun puntit köytettiin narulla ja pistettiin housut täyteen raakakahvia ja tultiin maihin. Jotkut laittavat niinkin paljon, että kun ne pääsi laivaruumasta ylös, niin ne kaatui sitä laiturilla, kun ne ei jaksanutkaan enää kävellä. Konttien yleistymisen myötä satamien työväki väheni ja olot paranivat.
Mutta iäkkäämpien ahtaajien keskuudessa esiintyi myös muutosvastarintaa, kun nuoremmat taas olivat pikemminkin innoissaan päästessään ajamaan koneita. Ja sitten alkaisi tulla semmoista työntekijöiden välillä jo semmoista riitaa, että sitä koettiin niin, että koneet syövät työntekijöiden palkkoja. Ja se oli tietysti, sitä vähennettiin sillä tavalla, että miesten määrää laivassa väheni, jos tuli pieni trukki, tuli ruumaan ja maissa oli kone. Niin ei siellä tarvittu kuin 2 tai 3 miestä maissa ja ruumassa 2 miestä. Ennen niitä oli 6 miestä. Ja niistä käytiin tämmöisiä aika kovia selkkauksia. Konttivallankumous mullisti siis satamajätkän ammatin. Poissa ovat ahavoituneet ahtaajat. Tilalle ovat tulleet tietokonepeleissä loistavan koordinaatiokyvyn hankkineet kraanakuskit. Samalla satamien tavarahävikki romahti. Kun ajattelee semmoista maailmaa, missä silloin elettiin, ja nyt tätä päivää. Nyt se tänä päivänä on valtavien isoiden koneiden hallitsema, täydellisesti ammattimiesten, hyvin palkattujen kavereiden käsissä. Se on aivan eri maailma, kun minä menin 65 loppiaan. Ja miten se on tänä päivänä. Kontti on paitsi kuljetuslaatikko, samalla myös varasto. Niinpä konttien yleistymisen myötä satamien varastomakasiineista tehtiin hotelleja sekä kauppa- ja kulttuurikeskuksia. Myös satamakapakat ovat kokeneet melkoisen muutoksen. Näin myös tämä 100-vuotias helsinkiläisravintola Salve, joka näyttää merimieskapakalta, vaikka asiakkaina heitä ei enää ole. Se oli mielenkiintoista. Minäkin maalaispoikana, joka tuli Helsinkiin, niin tietysti ymmärtänyt kaikkia rientojakaan, niin oli laivatyttöjä ja niin edelleen. Ja ihmettelin silmät ympyriäisenä, että aina kun laivat tuli saksalainen, englantilainen tai suomalainen, niin tyttöjä marssi iso rivi satamaan ja niitähän yritti poliisit sitten kiinni. Siihen aikaan oli näitä siirtolaispoliiseja. Me satamamiehet sitten vähän yrittiin auttaa niitä tyttöjä ja tuotiin niitä, erityisesti tänne Salveen, missä me nyt ollaan, niin tämmöinen kulttuuripaikka, merimiesravintola, niin täällä ne naiset oli monta kertaa odottamassa sitten näitä miehiä tai sulhasia niin lastenvaunujen kanssa, että tässä oli edessä niin 10 tai 20 lastenvaunua. Ja naiset täällä sisällä odotti miehiä, tässä ne tapas. Konttivallankumous tappoi siis merimiesromantiikan ja mahdollisti halvat rahdit sekä tehtaiden perustamisen sinne, missä tuotanto on edullisinta. Niinpä pukeudumme Vietnamissa ommeltuihin farkkuihin, syömme uusiseelantilaista lampaanlihaa, juomme chileläistä punaviiniä ja popsimme kiinalaisia hedelmiä. Konttikuljetuksiin siirtyminen, eli kontainerisaatio, mahdollisti itse asiassa koko kiistellyn globalisaation, sillä ilman näitä peltilaatikoita maailmankauppa olisi paljon pienempää. Mutta kontit eivät ole kuitenkaan saaneet globalisaation vastustajia kimppuunsa, sillä ne ovat hyvin anonyymejä. Ulkoapäin ei voi sanoa, onko sisällä konekiväärejä vai kenttäsairaala. Kuljetuksen tilaajan ja toimittajan täytyy toki tietää, mitä konteissa liikkuu, missä ne ovat menossa ja milloin perillä. Niinpä kehittyneen informaatioteknologian ja satelliittipaikannuksen ansiosta konttien kulkua seurataan reaaliaikaisesti tällaisista sotakomentokeskusta muistuttavista valvomoista. The container transportation now is so advanced that as long as you have an address anywhere in the world basically, and we can deliver it right to that address at the door. But container business is much more complex than airline. If we are in the airline business, what will happen is that I would
remove the airplane seat and deliver it to your house at your door, strap you in the chair, move you from your home in the chair to the airport, onto the airplane, boat you down, let the plane fly to its destination, and then remove the chair at destination, put it in a car and put it in, deliver you to your hotel. And then after you get out of your chair, we need to return the airplane chair back to the next customer who need to go on the plane again. Karl Marx kirjoitti kommunistisen puolueen manifestissa, että halvat tavarain hinnat on se tykistö, mikä ampuu rikki minkä tahansa Kiinan muurin. Onkin jonkinlaista historian ironiaa, että juuri Kiinasta on tullut koko maapallon tehdas. Tavaratuotannon painopisteen siirtymisestä Aasiaan kertoo myös maailman 5 suurimman sataman lista ennen ja nyt. Kun vuonna 1969 listan muodostivat New York, Oakland, Rotterdam, Sydney ja Los Angeles, niin nyt listalle mahtuvat vain aasialaissatamat Singapore, Hong Kong, Shanghai, Shenzhen ja Busan. Myös eri satamista vietävien tuotteiden lista antaa tietoa meneillään olevasta muutoksesta. Kun esimerkiksi New Yorkin sataman 3 suurinta vientituotetta ovat tyhjät kontit, jätepaperi ja romumetalli, niin Hongkongin sataman 3 suurinta vientituotetta ovat huonekalut, vaatteet ja elektroniikka. Hongkongin satamassa alusten seisoma-aika on minimoitu, ja siksi niitä sekä puretaan että lastataan samanaikaisesti, sillä satamassa seisova alus ei tuota varustajalle mitään. Our gantry cranes is very efficient. It handle around 30 to 40 movement per hour. That means every hour, every crane, you can move 30 to 40 boxes. And for very, very big vessels, you may have 3 or 4 cranes working all at the same time for loading and unloading of containers. So just imagine every hour, say if you have 4 cranes working at 30 boxes, that means every hour you can move 120 boxes. Hongkongin satama toimii kuin sveitsiläinen kello. Rekkoja menee ja tulee. 4 kraanaa lastaa ja purkaa alusta. Ne tekevät 160 perinteisen ahtaajan työn. Tämä 5888 konttia ottava alus seisoo laiturissa vain 20 tuntia. And what we call just-in-time logistics. A lot of multinational companies, they would not keep stock. They would, based on very advanced inventory management system, have a very high and highly efficient supply chain management to ensure that the goods they sell at the shop, nearly when they are nearly finished, they will have the stock ready for shipment and then arrive at the shop just in time for replenishment. So that will save a lot of warehousing costs and other inventory problems, because if you stock up too much, then you will have a problem that there will be oversupply. So now with the development of just-in-time supply chain management, the efficiency in the transportation of goods, and I will say it's more than transportation, it's really through supply chain management. That means that
the time critical element is becoming more and more important. So ports cannot compete on price alone. We have to provide very reliable and high quality services. Vain 165 vuotta sitten Hongkong oli pieni pahainen kalastajakylä, mutta tänään se on yksi maailman johtavista logistiikkakeskuksista. Hongkongin rahtiliikenteestä 80% kulkee sataman kautta, ja täällä käsitellään tänäkin vuonna noin 25 miljoonaa konttia. Hong Kong has got three major things going for it. First of all, geographically, it is very much in a very strategic location where it is at the base of South China. It has a very natural, deep harbor, and also it has got a very good infrastructure supporting it. But all container carrier will tell you the reason why Hong Kong has developed from a fishing village to the global city that it is today. It is really because it has got first cargo, and with cargo come container carrier, and then come all the infrastructure that need to support it, such as banking, trucking, railroad, domestic transportation, container terminals, warehouse, airline, and so on and so forth. So I think really that is really the reason why Hong Kong is where it is today. Hongkongin kehitys on häkellyttävä. Lapsuuteni leikkikaluissa luki Made in Hong Kong, mutta nykyään täällä ei tehdä leluja eikä juuri muitakaan teollisuustuotteita, sillä tuotanto on siirtynyt Manner-Kiinaan, jossa hongkongilaisyritykset työllistävät 14 miljoonaa työntekijää. Now we do not make things, we make things happen. That's very important because we are the brain. We organize, we do the trading, we organize the production. We source, for example, for a garment manufacturer. They will not only make the clothes. They will, based on the design from the buyer, source the material, get it to the place of production in the mainland, and then the accessories, and coordinate the production, and then send it up via Hong Kong. I mean, all this needs very good organization power, and that is what Hong Kong can offer as a logistic hub. Vielä 1700-luvulla Kiina oli maailman merkittävin kansantalous, mutta sitten se ryhtyi vastustamaan globalisaatiota, sulki rajansa tuotituotteilta ja eristäytyi maailman taloudesta. Ja niinpä se köyhtyikin 200 vuodessa kurjaksi kehitysmaaksi. Kun Deng Xiaoping avasi ovet 3 vuosikymmentä sitten, lähti Kiinan leninistinen kapitalismi nousuun kuin taigonautti. Vuodesta 1990 Kiinan talous on kasvanut 10% vuosivauhdilla. Tätä menoa puolet maailmankaupasta on kiinalaisten käsissä vuonna 2020. Kiinan kohdalla voidaan siis puhua renesanssista. I think probably everyone now realized the importance of free trade. Without free trade, I think the world will be a very different one. We may not have the luxuries of having different type of fresh fruit in the market. I mean, just imagine that without free trade, I would never have the chance to taste strawberries, which is a very common fruit in the supermarket. I mean, all these are benefits by free trade, and I think everyone realized the benefit of it. But nowadays, because of free trade and because of development in technology, which make possible the globalization of productions, even the provision of services, I think it also make the world even more competitive. Rahtikustannusten romahdus mahdollisti tuotannon siellä, missä se on edullisinta, ja myynnin siellä, missä on ostovoimaa. Tämän oivalsi myös nykyisin maailman 4. rikkain mies, ruotsalaisen huonekalujätti Ikean perustaja Ivar Kamprad.
Ikeahan tekee tai teetättää huonekalut siellä, missä se on järkevintä, eli esimerkiksi koivutuoleja Venäjän Karjalassa, jossa raaka-aine, työ ja energia ovat edullisia. Tuotteet pakataan osina tiivisti laatikoihin ja kuljetetaan konteissa kaikkiin maailman Ikeoihin. Rahtikustannukset ovat olemattomat. Oikeastaan Ikean ydinliiketoimintaa onkin logistiikka ja brändin hallinta. I'm very much a major shopper of Ikea, for instance, and I frequently see their goods are really sourced from all over the world, not only from Asia, but also from European countries, from India, from America, anywhere where the goods can be sourced cheaply. And I'm sure they have shipped it in a container. Hongkong on maailman suurin logistiikkakeskus ja siellä missä liikkuu tavara, liikkuu myös raha. Niinpä kaupunki on nyt myös kohoamassa maailman suurimmaksi finanssikeskukseksi ohitse New Yorkin Wall Streetin. Hong Kong has been doing very well because of our very transparent financial system, our rule of law, our level playing field, also very clean government. All this create a suitable environment for our financial market to flourish. In fact, I'm not advertising for economists. Economists recently mentioned about what's wrong with Wall Street because now Hong Kong has been overtaking Wall Street in terms of the number of IPO offers. I think we are indeed lucky because we are so close to our motherland. And with the development of China, with the connection both in terms of history, language and culture. Hongkongin pörssiindeksi on muuten nimeltään paljon puhuvasti Hang Seng eli ikuinen kasvu. Optimismi onkin oiva sana kuvaamaan tekeläistä asennetta. Myös ahkeruus ja täsmällisyys ovat hyveitä. We try our best to at on schedule time. So when here lost 1 hour, the whole world may lost 1 hour. So we try our best. Rotterdam on Euroopan vilkkain satama. Päivittäin täällä poikkeaa yli 600 alusta. Se tarjoaa työpaikan yli 60 000 työntekijälle ja välillisesti työtä yli 250 000 hollantilaiselle. Rotterdamin satama on maailman 7. suurin satama ja Euroopan ehdottomasti merkittävin logistiikkakeskus. Täällä mega-alusten lasti puretaan pienempiin paatteihin, jotka jakelevat sen sitten esimerkiksi Itämeren satamiin. Tällainen syöttöliikenne eli feederialus on esimerkiksi Suomen lipun alla purjehtiva Containerships 7, johon olemme menossa Rotterdamin suomalaisen merimieskirkon laiva-assistentin Kirsi Valleniuksen kanssa. Ei tässä mitään. Morjens. Hei, teille olisi taas tulossa Helsinkiin näitä bokseja. Jaha, joo. Siellä oli ruoka-aika just. Niin oli. Niin, onkaan se vielä, en tiedä. Onkaan se Ilkka se
Menkää syömään, jos... Tai kahvit ottaa. Siinä on yksi tekniikan maailman kirkolle, jossa se on. Niitä oli täällä useampia. Joo. No on se tullut paljon sellaiseksi tiukemmaksi, nopeatempoisemmaksi. Ja laivalla on vähemmän tehokasta, kun on, niin laivalla on silloin vähemmän väkeä. Kyllä se on ryppyotsainen touhu nykyään. Ennen se oli hauskaa. No tietysti se johtuu iästäkin. Container Ships 7 ajaa viikoittain Rotterdamin ja Helsingin välistä reittiä. Kyytiä se pystyy ottamaan 966 20 jalan peruskonttia eli teuta. Pitävät konttit on 4-vitosia ja nämä on 40-siä, nämä lyhkäisemmät. Pohjanmeren yli kun tultiin pari päivää takaperin, niin tää keulapakka, niin sehän koukkas vettä sen verran. Oli tuulta ja myrskyinen. Ja tää oli joku iso kauha. Nyt ei uskoisi samassa paikassa. Mistä suunnasta tuuli? Ihan suoraan vastaan. Eli lännestä. Niin, joo. Kyllä. Kirkko on kiinni, mutta autokyyti järjestyy. Joo, sulla tuli pyöräily tuossa. Joo. Taitaa vähän turhan kova tuuli. Niin joo. Täällä on myrskyä, 28 metriä, englantilaiset lupaa 11 Boforia, Viking, Hurricane 12. Tosta se hyvin näkee, kun kuvasta jostain aallonkorkeus Pohjanmerellä. Tää ruskea alue on kaikki yli 6 metriä. Onko toi niinku merkitsevä aallonkorkeus? Joo. Merkitsevä aallonkorkeus, joo. Silloin kun mä aloin elämään hetkinen 81, niin konttilaivo tuli vastaan, olisiko kerran viikossa. Nyt jos saa ajaa 10 peräkkäin, niin 8 on konttilaivoja. Se on niinku muuttunut tää konttisysteemi kyllä sillä tavalla. Tää oli 80-luvulla valtamerilaiva. Nyt tää on feederi. Nyt työnjako on silleen, että isot laivat, valtamerilaivat, konttilaivat, ne käy isoissa satamissa. Ne on siellä jo 3000 14 000 TEU. Ja sen jälkeen, että niin puretaan ja feeder-liikenne on se, joka jakaa sitten pienempiin satamiin. Ja siellä on ihan 100 teusta. Ja tää on niinku feederiksi iso 1000 teu. Kun tää niinku, joku sanoo, että se on myös valtamerilaiva. Acting like a feeder. Kontainerisaatio on muuttanut myös merimieskirkon tehtäviä, sillä merimiehet eivät kirkkoonsa enää ennätä siinä kuin ennen vanhaan. Mutta tilalle ovat tulleet globalisaation myötä maailmalle lähteneiden suomalaisyritysten työntekijät perheineen. No ei merimiehen hirveästi näy, ja tämähän johtuu tietysti siitä, että merimiehet etupäässä pysyvät laivoilla tänä päivänä, koska meriliikenne on bisnestä puhtaimmillaan. Ja se tarkoittaa sitten sitä, että laivojen satamassaolo pyritään minimoimaan, mutta me ei olla siitä hirveästi säikähdetty, vaan haistettu ajan henkeä aina ja oltu sillä tavalla ajan hermolla ja pystytty vastaamaan näihin haasteisiin. Ja toiminnallisesti on sillä tavalla hyvin selvitty ja taloudellisesti myöskin. Tämä on kaiston kestävä vadelmahillo, se kestää myös uuniin. Ja niitä löytyy tästä. Tämä on kanttarelli koskenlaskija, sitä samaa on kylmäsavuporo ja sitten on kanttarelli ja joku musta leima.
käyttäjäkunnasta suurin osa on kyllä siirtokuntaa, jotka asuu, suomalaisia siis, jotka asuvat Hollannissa pysyvästi tai vähemmän aikaa. Meillä on tämmöisiä pitkän linjan siirtolaisia, jotka on olleet maassa jo kenties kymmeniä vuosia, mutta sitten on tämmöisiä niin sanottuja rotaatiosiirtolaisia, jotka tulevat muutaman vuoden työkomennukselle ja sitten palaavat Suomeen tai kenties lähtevät johonkin muuhun maahan työkomennukseen. Täällä Alankomaissakin on 4 000 suomalaista. Että kukaan ei nyt varmasti tiedä kuinka paljon tarkkaan ottaen, mutta meidän arvio on sen tyyppinen ja se perustuu meidän jäsenlehden rekisteriin, joka nyt suurin piirtein tavoittaa kaikki maassa asuvat suomalaiset. Kun Hongkongin satamassa käsitellään 24 miljoonaa konttia vuodessa, niin Helsingissä käsitellään vain 400 000 konttia. Hongkong on siis 60 kertaa suurempi. Kontin matka Hongkongista Helsinkiin kestää alle kuukauden ja maksaa noin 3 000 euroa, mutta samaisen kontin matka Helsingistä Hongkongiin vain 1 000 euroa. Hurjan hintaeron selittää markkinatilanne. You're exactly pointing to the right point that the freight rate from Europe back to Hong Kong is so low that it costs the shipping line virtually nothing to ship it, because anyway they have to ship the boxes. So maybe that will also encourage some cargo to come to Hong Kong as well. So I think the market does know how to regulate. Helsingin Eteläsataman korkeat konttipinot kertovat, että Suomeen tuodaan enemmän kuin viedään, ja näin erityisesti Kiinasta. Kun viime vuonna vientimme arvo sinne oli alle 2 miljardia euroa, niin tuonti oli yli 4 miljardia euroa. Vajeen selittää kiinalainen kustannustaso ja halvat rahdit. Toisaalta Kiinassakin palkat nousevat ja kyvykkäästä työvoimasta vallitsee jopa pula. Niinpä kiinalaisyritykset ovat siirtäneet puolestaan tuotantoaan halvemman kustannustason Afrikkaan. Itse asiassa maailmantalouden muutokset ovat paljolti kuluttajain käsissä, sillä he haluavat ostaa halvalla. Trading is very interesting because people will buy from the cheapest manufacturing source, and then it will flow naturally. The carrier do not control it, but we have certain very interesting flow, such as China is shipping broccoli to USA, and then USA is shipping broccoli to China. The broccoli from USA ended up on a 5-star hotel dining room table, and the broccoli from China could end up in condensed soup. So when we provide a tool for people to move goods around, the goods will find a way to the area of need. So it is not just very simple as China is the world factory and everything now come from China, but more like China require many raw material and infrastructure machineries, building machineries, so that it can develop further. So it's really a two-way street. It just happened that consumer products tend to be lightweight, hence the large volume. Capital goods and construction goods tend to be heavyweight, and that's why even though the dollar amount could be the same in a trading partner, but the volume is much smaller. Yhteen konttiin mahtuu 20 000 tällaista lenkkarilaatikkoa. Ja kun yhden kontin rahti Hongkongista Helsinkiin on 3 000 euroa, niin yhden tällaisen laatikon rahtikustannukseksi muodostuu siis 15 senttiä.
Päivää. Päivää. Mä haluaisin lähettää tällaisen lenkkarikortin Kuopioon. Ykkös- vai kakkosluokka? Halvimman mukaan. Okei, 6,40 olisi. No ei se nyt niin hirveä hinta ole, mutta arvatkaapas mitä tällaisen lähettäminen Hongkongista Helsinkiin maksaa. No ei aavistustakaan. Merirahtina kontissa 15 senttiä. Siis normaalina? Siis kontissa. No, ei mitään. Ei mitään, mutta se johtuu oikeastaan siitä, että merirahti niin kuluttaa niin vähän energiaa verrattuna maantierahtiin. Itse asiassa 250 kertaa vähemmän kuluttaa merirahti parhaimmillaan energiaa kuin rekkarahti. On siinä ero. Kaikella tavalla. Laivarahti on edullisin ja ympäristöystävällisin tapa siirtää tuotteita paikasta toiseen. Kun esimerkiksi yhden kontin ottavassa rekassa on noin 400 hevosvoiman moottori, niin 14 500 konttia ottavassa Emma Maerskissä on 100 000 hevosvoiman moottori. Siis samalla energiamäärällä, jolla Emma Maersk kuljettaa meritse 14 500 konttia, pystytään maanteitse kuljettamaan vain 250 konttia. Merikuljetusten energiataloudellisuus onkin merkittävä kilpailuetu rannikkojen satamakaupungeille. Ne jatkavat voimakasta kasvuaan sisämaakaupunkien surkastuessa. Tämä on kansainvälinen trendi. Kaikkien maiden proletaarit liittykää yhteen, kehotti Karl Marx kommunistisen puolueen manifestissa. Mutta tosielämässä työnantajat kilpailuttavat vastakkain idän ja lännen työntekijöitä. Niinpä suomalaiseen todellisuuteen vaikuttaakin enemmän Kiinan palkkataso kuin kotoinen tupoteatterimme. Kiinan ja muiden halvan työvoiman maiden kanssa ei voi kilpailla hinnalla. Siksi meidän täytyy siirtyä arvoketjussa ylöspäin Hongkongin malliin. Yhä enempi innovaatioita vaaditaan kyllä ja yhä enempi kekseliäisyyttä ja tuotekehitystä. Sitä tässä vaaditaan kyllä, että Euroopassa pärjätään. Koska sillä massatuotteen tekemisellä niin ei ole mitään mahdollisuuksia tulevaisuudessa. Mutta siinä se onkin se, että ei voida pelkästään Suomessa ja Euroopassa tehdä vain innovaatioita ja tuotekehitystä, jos ei ole tuotantota lähellä. Ei voi ajatella sellaista tilannetta täällä tehdä vain keksintöinnovaatioita tuotantoa maapallon toisella puolella, vaan täytyy päästä innovaatioita ja tuotekehitystä täytyy päästä tuotantolinjalle katsomaan 2 kertaa päivässä mielellään, kuin se uusi idea pelaa siellä linjalla. Jos se linja on maapallon toisella puolella, niin se ei tule onnistumaan. Tämä innovaatiohomma karkaa hyvin äkkiä myös kaukoitään, jos ei täällä ole tuotantoa. Ainakin jonkun verran tuotanto pitää olla myös täällä. Suomen tulevaisuus on siis tutkimuksessa, tuotekehityksessä, designissa, brändäyksessä, rahoituksessa ja logistiikassa. Sillä aivan kuten informaatio internetissä, myös tuotteet konteissa liikkuvat maapallon ympäri entistä tehokkaammin. Sana logistiikka on muuten sodankäyntitermi, ja kuten kenraalit tietävät, sodan voi voittaa tai hävitä jo ennen taistelua. Tilanteemme ei näytä hyvältä, sillä Nokian menestys aiheutti IT-huuman, joka sokaisi näkemästä konttivallankumousta. No näin voi sanoa, että ei täällä Suomessa ole montakaan konttilaivaa, meidän laivat suurin piirtein on konttilaivoja, että kyllä se on jäänyt havaitsematta, että tämän on kasvaa yli 10% vuodessa, ollut pitkän aikaa määrätyn paikan 20% kasvu vuodessa ja Suomi on pudonnut täysin kelkasta, valitettavasti. Merenkulkuhan on sellainen kasvuala ollut nyt tässä viimeiset vuodet, että se on aivan IT-buumiin vastaava kasvu, että ei ole koskaan niin suurta kasvua ollut merikuljetus kuin nyt. Ja Suomessa samanaikaisesti elinkeino on surkastunut. Se toimii aika paha vinoutunut. Kauttakulkuliikenne, eli transitio, on Hongkongille ja Hollannille merkittävä elinkeino. Se on myös Suomelle suuri mahdollisuus. Venäjän transitioliikenteen osuus esimerkiksi Kotkan sataman kapasiteetista
on 21%. Pietarin imu on valtava. Sen kautta kulkee 66% Venäjän merikonttiliikenteestä. Suomen kanssa Venäjän transitiosta kilpailevat erityisesti Baltian maat. Ei Virossakaan ole valitettavasti, koska containerkapasiteetin siitä on puutetta. Laituritila on Pietarissakin vapaana, mutta jostain syystä vaan siellä ei ole vaan sitten saatu toimeksi investoida konttinostureihin, konttikäsittelylaitteisiin, vaikka nekään ei niin suuri olisi ne investoinnit. Ja on siinä suunnitteilla ollut Ust-Luga muun muassa Venäjän puolella, mutta sitä on suunniteltu jo lähes 10 vuotta eikä ole vielä valmista tullut. Jostain syystä ne vaan etenee hitaasti. Satamahankkeet siellä. Hans Lang on toiminut yrittäjänä 15-vuotiaasta lähtien. Hän aloitti halko- ja sorakaupalla ja hankki ensimmäisen laivansa vuonna 1983. Tänä vuonna Langin perhevarustamon käyttöön on valmistunut 2 uutta konttialusta. Tytärten mukaan kastetut Aila ja Linda. Nämä 907 konttia ottavat sisaralukset purjehtivat Suomen lipun alla, kuten varustamon muutkin alukset. Meillä on nyt 2 laivaa muun muassa Hampurin sataman tytäryhtiön ajossa. Ajaa Lübeck-Pietaria väliin. Ja ne arvostavat suomalaisia merimiehiä. Saksalainen arvostaa suomalaisia merimiehiä. Pitävät niitä hyvinä merimiehinä. Sitä ei valitettavasti Suomessa ole kovinkaan paljon sitä arvostusta ollut. Yllättävää kyllä. Isommilla ja uudemmilla laivoilla niin uskoisin, että pystytään kyllä suomalaisella henkilöstöllä liikennöimään jopa kolmansien maiden välisessä liikenteessä, mitä meilläkin nyt on, nämä isommat laivat. Se on mahdollista. Ja pikkasen parempaa merenkulkupolitiikkaa, niin voitaisiin suomalaisella miehistöllä, Suomen lipulla ja niin sillä tavalla hankkia valuutta tulee Suomeen. Korkean kustannustason maa, kuten Suomi, voi menestyä merenkulun piirissä, minkä Tanskan esimerkki osoittaa, sillä onhan maailman suurin varustamo perheyritys Maersk tanskalainen. Se, että Suomi on menettänyt perinteisen asemansa merenkulkumaana, ei johdu siitä, että laivanvarustajamme olisivat sen huonompia, vaan siitä, että merenkulkupolitiikkamme on huonompaa. Tämä ilmenee esimerkiksi kilpailijamaita ankarampana verotuksena. Kun esimerkiksi Hollannissa kevennettiin varustamoiden verotusta oikein reippaasti, niin maan lipun alle purjehti paljon uusia aluksia. Ja valtion verokirstuun ropisi rahaa enemmän kuin ennen. Meillä sen sijaan lehmä on lypsämisen sijasta lähes tapettu. Konttiliikenteen määrä kasvaa maailmanlaajuisesti yli 10% vuosivauhtia, ja Itämerellä kasvuprosentti on lähes 30, sillä venäläiset ovat päässeet vihdoinkin kulutusjuhlan makuun. Samalla kun logistiikkaliiketoiminta on kokenut aivan ennennäkemättömän nousun, niin Suomi on siis pudonnut aivan totaalisesti kyydistä. Toivottavasti nyt saataisiin vähän lähivuosina palautettua sitä menetettyä markkinaosuutta, koska Suomi on kuitenkin 89% Suomen viennistä kulkee laivoilla. Ja nyt ollaan 16% paikkeilla. Suomalaiset laivat vie ainoastaan 16% Suomen viennistä. Me ollaan alitettu se niin sanottu huoltovarmuus jo aikaa sitten. Ja jos jotakin kriisejä, kaupallisia tai mitä tahansa tulee, niin semmoinen riski on, että laivat voi häipyä näiltä vesiltä, jos muualla maksetaan enemmän esimerkiksi. Suomen viennin ja tuonnin turvaamiseen tarvitaan laivoja, jotka pystyvät kulkemaan vaikeissa jääolosuhteissa ja joiden miehistö on tottunut toimimaan kovassakin pakkasessa. Ilmaston lämpenemiseen ei tässä yhteydessä pidä luottaa. Kyllä semmoinen kova jäätalvi tulee
tulee joka 7. vuosi, joka 8. tulee ja silloin saattaa olla Itämeri-jäässä Tanskan saakka ja silloin kyllä tietenkin voi hyvinkin suuria vaikeuksia tulla.